Niin, nyt tehdään taas tätä vähän tärkeämpää keskustelua oikeastaan. Mä halusin tuoda semmosia asioita esiin. Tässä on nyt pari paikkaa semmoset, mikä vähän mua ärsyttää periaatteessa. Yksi on Hartmannin hammashoitolapuoli. Hartmannin sairaalana. Se on ihan muuten ok. Sulla annetaan aika hammaslääkärille. Joo, mä ymmärrän, että ei sitä välttämättä pysty ihan 100% pitämään siitä kiinni. Mutta siis se, että he antaa sulle ajan, koska sun pitäisi olla siellä, eli aina varatun ajan. Ja sä meet sinne, sä saat tuo odottaa siellä 20 tuntia helposti, yli sen normaalin odotetun ajan, minkä takia sä meet sinne. Sulla on joku oikein paha hammassärky, niin se tulee mahdollisesti pahimmillaan 30 tuntia siellä ilman, että sä saat heti apua. Se toinen paikka, missä onkin vähän isompi problema, on oikeastaan periaatteessa voisi sanoa melkein koko Peijaksen sairaala. Peijaksen sairaalahan on siis vantaalainen iso sairaala, joka on toiminut nyt pitkään vähän kyseenalla. Voisi sanoa vähän omalla oudolla tavallaan. Yksi on esimerkiksi semmoinen, että avopuolisuudelle tuli, se meni lääkäriin. Silloin oli virtsatien infektio, mutta sitä ei totta kai tutkittu silloin. Sitten se menee myöhemmin lääkäriin. En muista ihan tarkalleen. Mä voin jatkaa tätä storytimea tästä asiasta niin myöhemmin, mutta siis hän menee myöhemmin lääkäriin. Se on kerännyt se virtsatien infektio leviämään munuaisiin ja aiheuttanut munuaisaltaan tulehduksen. Tällainen ja sitten mä en nyt muista kertoa kolmaskin tarina, mutta toivottavasti tulee lisää storytimea tästä tosiaan teille. Niin kolmas oli, mikä mä muistan, kolmas on se, mun avopuolisolla on astma. Ja hän menee Peijaksen sairaalaan ensiapupuolelle sillä syyllä, että hän ei saa happea. Hän ei mennä saada henkeä. No, ei siinä mitään. Hän pääsee kirjautumaan ok. 2-3 tuntia menee ennen kuin hän pääsee, anteeksi 4 tuntia meni ennen kuin hän pääsee edes hoitajan luo. Niin missä menee vika? Se, että hengitystie vaiva. Hän ei mene saada happea, hän olisi vaikka pyörtyä, hän olisi vaikka saada vakaviakin vaurioita, jos hän ei olisi saanutkaan kunnolla happea. Niin millä oikeudella sairaala pitää ihmistä 3-4 tuntia odottamassa, pääsee hoitoon, jos ei se meinaa saada happea. Se on sama asia, kun joku soittaisi vaikka elvytystilanteessa ambulanssia paikalle ja ambulanssi päättää, me mennään sinne 3-4 tunnin päästä katsoa, että onko se kuollut sinne jo vai lähdetäänkö se viemään sairaalaan. Se on vähän sama asia olisi. Tai palokunta, jossain syttyy tulipalo, niin palokunta päättää, no me otetaan tässä nyt 3-4 tuntia ja käydään sitten sammuttaa se tulipalo. Ei mitään väliä. Nämä on semmoiset, mitkä mua niin kuin ärsyttää erittäin paljon näin normi-ihmisenä. Ja aina ajattelen, että mä olisin mikään julkis, vaikka mä olenkin YouTubessa. Mutta tämä tässä, storytimea Peijaksen sairaalasta. Jatkuu kakkososalla ainakin jossain vaiheessa, koska mä muistan ehkä paremmin toisella videolla sen. Mutta tykätkää, kommentoikaa, jos olette lisää tämmöistä, tunkekaa alla kertaan kommentti lisää. Tilkaa kanavaa ja nähdään seuraavalla videolla.